askaralle, pöydälle, mitä vain löytyy. Tästä musta katsoen toi niin sanottu varikkoalue, mikä tuolla on, niin sinne kilpailun aikana ei mennä ollenkaan. Jätetään kaikki käytävät, kaikki puolivaihtoaika. Ja sen 4 minuutin aikana tämän radan ympärillä on aika paljon porukkaa. Juoksee, osa kavereista pesee noita virtakiskoja rika pois, että saa mahdollisimman hyvää sähköä. Se meni aika lujaa And we start May final. Ready? Go! Back! On the bridge! Middle. Middle. After bridge. Car in the middle. Ready? Go. Lane change. Lane change. Goes the grand old man of slot racing from Czech Republic, Zdeněk Benek. Benek! At the great race, 1,119 laps. This from the world. This event was great, and I hope to see you all. Zdeněk is funny.